tällä hetkellä ja oon Suomen katsotuin suomenkielinen ihminen tietääkseni. Nuoret tykkää katsoa mun juttuja ainakin. Kyllä siellä vanhempiakin löytyy, esimerkiksi mummi, joka on 75, sanotaan näin. Mua katsotaan 5 miljoonaa kertaa kuukaudessa vähän päälle. 25 miljoonaa minuuttia se taitaa olla. Kerron mitä maailmalla tapahtuu ja kuvailen mun päivää ja välillä pelailla jotain pelejä. Mä teen tosiaan joka päivä videon, 10 minuutin videon, että siinä kyllä pitää keksiä aina kaikkea uutta. En olisi varmaan saada joku 350 000 seuraajaa vähintään siihen mennessä ja ehkä tulee telkkariskin näkyy. Saa nähdä, jos ne jossain vaiheessa kutsuu. Mun puolesta voisin kyllä tulla käymään sielläkin. En tiedä, tää maailma on niin uusi vaikuttaja, sosiaalisen median ammattilainen, niin saa nähdä mihin päätyy. Kerran jo tullut työtarjouksia, mutta en mä voi niitä tällä hetkellä ottaa vastaan, koska tää homma menee liian hyvin. On mulla tyttöystävä, joo. Mä paljastin siitä, tai sen tiedon paljastin, ne on tyttöystävääni vielä paljastanut julkisesti, mutta kerroin, että olen varattu. Kyllä. Miten katsojat reagoi? No kyllä siellä pari semmoista oli, että voi vitsit, ei ole todellista. Sitten taas löytyi niitä, että se varmaan huijaa meitä, että ei se oikeasti ole ketään tyttöystävää löytänyt, kun mun kanavalla on ollut vähän semmoinen vitsi, että ei Roni voi löytää koskaan tyttöystävää. Mä olen itse ironia juttu, niin nyt kun mä sanoin, että olen löytänyt, niin puolet ei varmaan usko ja puolet veikkaa, että sit jotain ihan muuta. Hullua fanien kanssa. No aina kun kuulee jotain, että joku on tullut jostain 400 kilometrin päästä katsomaan vaan mua johonkin paikkaa, ne on aina yllättäviä. Ja just kun vaikka lentokentällä kun tulee jostain matkalta, niin siellä on aina hirveä porukka odottamassa. Että ui vitsi, mä tiedettiin, että sä tulet tällä lentokoneella. Mä sanoin, että mistä te edes tiesitte? Että vaan tiesitte, että mä tuun tänä päivänä tuolta. Että kyllä ne nuoret aina jaksaa löytää tommosiakin tietoja esiin ja yllättää tota kautta.